lastenhoitaja on Emma Kultaa. Sillä välin kun Emma nukkuu, minä valmistan hänelle ruokaa. Tässä on vauvan ruokaa. Seuraavaksi tarvitsemme kuumaa vettä. Vesi kiehuu. Kaadetaan kuumaa vettä kattilaan. Ja sekoitetaan. Emma Kulta, on aika syödä. Sinulla taitaa olla jo nälkä. Tässä on tuttipullo. Noin, hyvä tyttö. Emma, mitä sinä yskit? Auttaako? Voi Emma Kulta, oletko sairas? Pitää soittaa Iidalle. Hei Iida. Hei Anna. Emma yskii, enkä tiedä mitä tehdä. Älä huoli Anna, minä tulen apuun. Kiitos Iida, me odotamme sinua. Nähdään ihan kohta. Hei Anna ja Emma, tässä minä jo olen. Hei Iida, onpa hyvä, että tulit. Vai sillä lailla, minä menen soittamaan puhelun. Halo, hei Amber. Hei Iida. Olisitko niin kiltti ja toisit meille ensiapupakkauksen? No totta kai. Kaikille. Hei Amber! Minä toin ensiapupakkauksen. Kiitos Amber. Nyt hoidamme Emman terveeksi. Täällähän on paljon kaikkea. Iida, mitä me tarvitsemme? Aivan ensimmäiseksi mittaamme Emmalta kuumeen. Tässä Anna, ota kuumemittari. Kiitos, Iida. Noin. Onpa hyvä. Emmalla ei ole kuumetta. Nyt tarvitsemme stetoskooppia. Niin, totta. Kiitos. Emma, hengitä syvään. Kuunnellaanpa. Mm-hmm. Hyvä. Tämä on lapsille yskää helpottamaan. Hyvä. Kiitos, Iida. Emma, täältä tulee lentokone. Voi Emma, tämäkään ei auttanut. Katsotaan mitä muuta meillä on ensiapulaatikossa. Ehkä Emma tarvitsee pistoksen. Jaha, tässä on injektioruisku. Noin, Emma Kulta.
No Emma, ei tämä satu. Iida, Emma pelkää pistosta. Älä pelkää, Emma kulta. Se menee ihan nopeasti ohi. Hyvä Emma kulta, me onnistuimme. Kiitos Iida. Olen iloinen, että pystyimme parantamaan Emman. No nyt voimme ruokkia Emman. Noin. Hyvää ruokahalua, Emma kulta. Hyvä. Onpa hyvä, että Emmamme on nyt terve. Miten sinä hoidat lelujasi? Näkemiin.